Tämmöisessä siis Tampereella. Miten se, mitä on sen lääkkeitä nyt ottamatta vai mitä vittu? Onko oikealle, oikealle? Eikö siis vielä oikealle, siis on tästä kun se katsi YouTube. Tää ei ainakin hakee kiepää, mutta vittu ne tulee mun päälle. Katos tonne, oikein. Täällä tapa. Peijänässä. Täällä on kyllä kulkuudella. Kiedä. Kyllä paikka. Hyvät bileet. 5/5. Hei, jos otatte videon, niin voisitte...